Se oli luojan lykky, että se ovi avautui. Ulkona oli kova pakkanen ja päälläni vain alusvaatteet. Minut oli ryvästetty. Onneksi löysin vara-avaimen pimeästä liiteristä. Oli ihana tunne päästä oven lämpimälle puolelle. Eipä ole usein tullut ajatelleeksi, kuinka keskeinen merkitys ihmisellä on ovi. Kuinka monta kertaa sitä päivän aikana avaa ja sulkee ovia. Miten monenlaisia kohtuloa voivat ovet saada ihmiseltä? Ovia paiskotaan, heitetään, potkitaan ja temmotaan ja raotetaan. Ovet käsittely voi paljastaa ihmisen hetkisen mielen rauhan. Itse ovi voi olla korkea, matala, leveä, kapea, paksu, ohut ja vanha, uusi. Ovi voi natista, kitistä, vinkua. Sen takana voi olla salaisuuksia, rahaa, arvoomaisuutta, vaikka mitä. Ihminen voi törmätä oveen, takoa ovea, rikkoita, rukoilla ja pyytää anteeksi oven takana. On ovia, joita ei olisi pitänyt koskaan avata, ja ovia, joita ei olisi pitänyt sulkea lopullisesti. Ovi antaa sinulle myöskin intimiteettisuojan. Voit vetäytyä oven taakse harrastuksiesi pariin ja avata oven musiikin tai lukemisen maailmaan. Nyt minä katson ovea aivan uusin silmin. Avaan ja suljen ovia arvokkaasti ja taputtelen niitä kunnioitettavasti. Ja jatkan vielä ovesta. Pankinjohtajan puhelin soi myöhään illalla. Täällä puhuu siivoja. Anteeksi, että häiritsen. Ei se mitään, onko sattunut jotakin? Ei mitään, minä vain ajattelin pyytää avaimen pankin kassaholvin oveen. Minkä ihmeen takia? No kun joudun joka ilta aukaisemaan sen lukon hiusneuvoa, ennen kuin pääsen sisälle siivoamaan.